Viimeinkin ollaan kohteessa. Alta- ja Tavanbogdin kansallispuistossa. Mä ajattelin, että tästä tulisi semmonen kaikkien aikojen kalastusseikkailu, mutta kalastaminenhän on sitten täällä puistossa kielletty. Tänne ei saa ulkomaalaiset tulla keskenään. Aina täytyy olla joku paikallinen mukana. Tarkoitus nousta näiden vuorten yli. Saadaan sitten palluukyyti pois. No se olisi nyt sitten tänään eessä reissun suurin nousu. Lähdetään tonne yli 3 tonniin tämän Harjanteen yli ja sitten laskeuttaa alas. Nyt ollaan jossakin reilussa 2500 metrissä. Niin täytyy sanoa, että on kyllä täällä niinku kauttaaltaan yllättänyt se, että miten paljon täällä on kasvillisuutta ja miten rehevää täällä on. Olen vaan tottunut meillä päin siihen, että täällä 1000 metrissä ei enää kasva muuta kuin kiviä. Täällä on kaiken näköistä kukkaa. Ja jatkuvasti nuo meidän puutarhatontut pysähtyy niitä ihmettelemään. Meni kokonaan tämmöiseksi. Tossa. Niin. Näin, tästäpä se lähtee nyt tää meidän nousu tonne ylös. On kohtuu jyrkän näköinen. Tässä kuitenkin jonkunnäköinen hevosten ja kamelien polku edelleen mennä. Nyt elää horjaa. On kohtalaisen hulppea paikka. No, korkeus nyt 2880 metriä. Ja nousua on eessäpäin ihan reippaasti. Täytyy pitää taukoja. Opas ei kyllä malttaisi meitä ootella, se vaan pinkoo tuonne menemään. Miten menee? 2880 metriä. Vähän hengästyttää. Se saattaa hengästyä. Pitää vaan katsoa, että mihin suuntaan kävelee. Saattaa lipsahtaa. Kiitti. Ihan niinku hapottais. Oho, mitäs tuolta tulee? Mulla on vähän semmonen olo, että tää rinkkavaeltaminen ei täällä oikein oo se juttu, vaan täällä mennään kamelilla. Näin, 300 tonnissa ollaan. Tai en tiedä milloin tämä loppuu tämä nousu.
Tämä altain vaellusreitti täällä niin haastavuudeltaan niin aika samanlainen kuin monet reitit Norjassa. Auttaa paljon, että tässä menee pääasiassa ihan kohtuu hyvä polku. Mutta nyt meni sen verran jyrkäksi, että mä luulen, että tätä ei ole tarkoitettu kiivettäväksi yli 20 kilon rinkan kanssa. Tasasta maata. Vaikuttaa siltä, että se levittiin noususta ja ollaan nyt tässä laella. Mutta kattokaa tätä maastoa tässä. Missä maassa nyt ollaan? Ollaanko nyt Mongoliassa vai ollaanko nyt Käsivarren erämaassa? Ai et on tutun näköistä. Tutun näköistä ja tutun tuntusta. Tänne asti oikeasti piti tulla tätä kattelemaan. Voi mieletön, mitkä maisemat tuolta eestä auki. Moi! Moi moi! Ollaanko nyt kaloottireitillä vai missä me ollaan? Ihan kyllä on sen näköinen. Vähän ehkä vähemmän lunta. Kohta Kuonjarin kämppä näkyy tuolla. Mä ajattelin, että me lasketaan kohta Salmikurua Tervisvuotta. No se voisi olla kyllä. Tästä se jostain reitti menee alas. Don lähti vettään käjeen taskussa, vaan tätä tuonne alas. Joo, täytyy sanoa, että nyt kun katsoo tuota reittiä, mistä tultiin alas, niin ei tulisi kyllä mieleen lähteä tuosta nousemaan, jos ei tiedä, että siellä menee polku. Aika hulppea. No ei ole kyllä pöljemmän näköinen paikka asustella kavereilla tuolla. Aika huikea. No nytkö on kämppi tässä? Yes. Kyllä se passaa. Oli kyllä rankin päivä tähän asti. Kyllä tuo varsinkin tuo Alamäki teki tehtävänsä. Ja vesi vähän loppu kesken tuossa, että olisi pitänyt jossakin kohtaa pysähtyä suodattaa lisää, mutta opas vaan näyttää, että tämän verran vielä leiripaikalle. Ja silloin kun se näyttää, että tämän verran, niin se on mitään vaan kilometriä vie väliltä. Mutta nyt teltta pystyy. Joo, siinä on sen näköinen rinkula, että tässä on ollut paikallisilla jurtta. Seuraavaksi siinä on meikän teltta. Tässä takanani näette nyt paikallisen mustan bantan. Niiden valtavat esi-isät aikoinaan vaelsivat Tatuinen aavikoilla. Minun täytyy olla varovainen. Ei passaa mennä liian lähelle. Ja tuolla on Mari. Tulee uhkaavasti lähemmäksi koko ajan. Minä ehkä peruutan. Älä tuu tänne.
Minä väistän kyllä. Siis pikkusen hieno. Tuossa tuli äsken Don tuolta vaan huikkaamaan, että Mikko! Ja minä lähdin seuraamaan, että mihinkä tässä nyt ollaan oikein lähössä. Ja se käveli tänne kiville ja näytti, että täällä on kalliopiirroksia. Aivan sikaa hieno. Tuossa on joku peura selvästi. Sarvet näkyy ja kaikki. Aivan uskomattoman hieno. Täällä on lisää. Tuossa on ihan niinku olisi hirvi. Mutta täytyy sanoa, että tämä on kyllä melkein näistä ehkä kaikkein siistein. Siis tuossa on selvästi ibeksi. Sarvet näkyy tuolla. Ja sitten tässä on vieressä tikkuukko. Näyttäisi niin kuin sillä olisi kädessä jousipyssy. Ja tuossa on nuoli. Ja se on ampumassa tuota ibeksiä. Täällä on ollut muinaisia metsästäjiä. Tai, no siis harmittaa, että ei ole sen verran yhteistä kieltä oppaan kanssa, että pystyisi siltä kysymään, että kuinka vanhoja nämä piirrokset on, mutta pitää koittaa jälkikäteen selvittää. On mennä aika huikeet. Siinäkin on muutama peura. Mutta sen olen huomaavinani tässä, että täällä on niin pääasiassa näitä ipeksejä ja peuroja, mutta ei yhtään kaloja. Kalastus ei ilmeisesti hirveästi kuulu paikalliseen kulttuuriin. Tai sitten täällä ei ole mitään kalastettavaa. Mikä toisaalta täytyy ajatella positiivisesti. Nyt kun minäkään tänne kalastuslupia saanut, niin eihän minä olisi tältä mitään saanutkaan, että haitanneeko tuos nyt sitten niin paljon. Tomorrow, take up boat groups. Half boat. Yeah, we look at mountains. Other Yes, height climbs. yes, Yeah. from here. They gain camping. Yeah, They come back. okay. Yeah. Yürü konamızda yetim başlayıp yeah, tomorrow. Nice. Okay, so now we walk here, then Yeah. one night, then and then one night, and then car. Okay. Saurunder. Salem. Sağ olun der. Saurunder. Yeah. That's easy. Mä Mikko korjaan tätä sun yhtä K-kirjainta, kun täällä on. Hey and hey hey. Very easy. Joo. Hei! Hei hei! No tässä nyt ainakin selvisi tämä loppureissun suunnitelma. Se on nimittäin ollut tässä ajoittain hieman hämärän peitossa, koska tuo reitti, mitä me on menty, niin se ei ole ihan täysin ollut se, mitä alun perin on suunniteltu. Että me on sitten seurattu vaan Donia. Mutta tämä päivä nyt vaellettaa vielä ja sitten huomenna lähdetään kiipeämään ylös vuoristoon vielä päiväretkellä. Sori, taksi tuli. Taksi! Pitää lähteä. Jaa, löysittekö Termiksen tuvaa? Mä luulen, että tää on Hurtsa. Mutta eikö kato, tuossa on Termisvaara ja sitten tuolta tulee Salamikuru. Se on ehkä vähän eri kohdassa mitä yleensä. Varo sauvaa, että se on jo kissaa sinne. Kissa! Mitäs kissa? Päätit sitten tee mulla sitä matkaa. Varo sitä, älä kävele päälle. No niin. Mennäänpä sitten. Sä voit jäädä tänne. Onkohan tää niinku joku vanha navetta? Hauska miten nämä rakennettu sille, että siinä on kiveä pohjalla ja sitten on kuivatettua lantaa päällä. No, tämä on joku vanha eläinten aitaus. Tai liekö nykyäänkin käytössä varmaan. Se on asutuksia, mutta voiko tossa olla sitten, että eläimet on tuolla?
Sitten täällä Mongoliassa näkyy tosi paljon tuommoisia isoja koloja maassa. Me epäillä, että ne on murmelinkoloja, mutta mitään tietoa meillä ei ole. Kenties paikalliset myyrät on semmosia meikäläisen pään kokoisia. Mutta tuonne en kyllä kättäni työn. Kuulin kyllä myös, että murmelit, niin ne levittää ruttoa. Se olisikin tosi kiva mustasurma sairastaa täällä. Ehkä mä pysyn vähän kauempana. Kyllä täältä vaan löytyy koko ajan toinen toistaan hienompia laaksoja. Ja jossakin tuolla jokivarressa on sitten tämä reissun viimeinen leiripaikka. Jaa, vieläkö on villihevosia? Mä haluaisin paremman veden. Joo, tässäpä se on nyt sitten vissiin meidän viimeinen leiripaikka. Ihan en oo ottanut, että tämmöisen Jurttakylän keskelle telttoja laitetaan, mutta laitetaan nyt sitten. Ai! No polven löin kiveen. Pienimuotoinen vuohi-invaasio. Ja näin on nyt koittanut sitten tämä meidän vaelluksen viimeinen aamu. Lähettiin tuonne ylöspäin. Mä en tiedä mikä vuori meitä siellä odottaa. Vuoren nimeä en tiedä. Siis olisi oikeasti saanut tästä vaelluksesta paljon enemmän irti, kun olisi opetellut ennen reissua vähän kasakkia. No. Ylöspäin. Korkeus näyttäisi olevan 2530 metriä merenpinnan yläpuolella. Rinkat tyhjennettiin ja jätettiin suuri osa kamppeista tonne telttapaikalle onneksi sitten. Vähän kepeämmillä kantamuksilla, mutta Donihan se vettää tulla hepaalla. Me kävellään perästä. Joo, aamulla kun lähdettiin tälle päiväretkelle, niin kysyttiin oppalta, että onko siellä yllällä vettä vai pitääkö kantaa kaikki mukana, niin vastaus oli no water. Täällä on puroja kuin Suomen Lapissa. Kirkkaata kuin mitkä vieläpä. Meikäläisellä itellä tässä on nyt sitten olo vähän niin kuin paikallisella kamelilla. Mulla on ehkä melkein puolet ryhmän vesivarastosta tuolla mun rinkassa, plus melkein kaikki Marin tavarat. Oma syy. Kohta huipulla. Vähän hengästyttää.
Noita voi sanoa jo vuoriksi. Oi mieletön mikä jäätikö. Suurimpia jäätiköitä mitä on koskaan nähnyt. Aivan älyttömän siisti miten se laskeutuu tuolta vuoristosta alas tuonne laaksoihin. Muuttuu tuommoiseksi harmaaksi joeksi. Mut siinä on nyt Altaitavan box. Elikkä paikalliset 5 pyhimystä, joista korkeimmat nousee sinne 4500 metriin. Voi mielet. En oo näin korkealla vuoristossa koskaan käynytkään. Ei varmaan tarvi sanoa, että tää vaellus oli aika lailla tämmönen kerran elämässä seikkailu. Aivan älytön kokemus. Ja ehkä kaikkein niin parasta tässä oli kaverit, kameelit oli parasta tässä. Mongolia ilmeisesti tunnetaan semmoista sanonnasta, että täällä paistaa aurinko 300 Mongoliassa paistaa aurinko 365. On hankala sana. Saadaan juomavettä ehkä. Ei oo käynyt vahinkoa. Tai on jonkunlainen vahinko ehkä käynyt. Multa vähän pyydettiin, että jos tällä reissulla en ihan koko ajan jäisi pitää mitään kuvaustaukoja. Mikko jäi kuvaamaan, niin nyt sillä ahistaako se jäi jälkeen tuolta lönköttää. Ai että potkasin varpaan kiveen. Pois. Mikä on kamerassa? Ai, ihan varmaan tarkoittaa.